Musta tuntuu, että tehdään vaan pilkkaa tärkeästä aiheesta. Oliks tässä joku aihe? Liian raskasta ajatella sitä. Niin mitä tässä nyt siis tapahtuu? On vuosi 67. Ollaan Suomessa jostain syystä. Joku festari. Puhutaan myös suomea. Sitäkään ei ole selitetty. Tässä otetaan aika matkustamista. Voidaan matkustaa ajassa, vaikka se tapahtuikin hallitsemattomasti. Nyt on 2015. Nyt on 2515. Nyt on 10 000 JKR. Vai onko tää sittenkin 10 000 EKR? Tää on liian monimutkaista. Aihekin on monimutkainen. Eikö me voitais vaan puhua suoraan siitä ilmastonmuutoksesta? Faktoja. Tai kirjoittaa edes joku biisi. Todellisuus on vaan liian huonos jamas. Se ylittää käsityskyvyn. Ilmastonmuutos ei ole idea, vaan ilmapiiri. Kulttuurinen henki, joka läpäisee kaiken. Mä kertaan kaikki saavutukset ontoiksi. Raskas, paksu, musta pilvi, jos on. Jos ajattelee sitä suoraan, niin ahdistaa niin paljon, että ei jaksa nousta ylös. Masennus ja ahdistus ei kuitenkaan tuota mitään. Korkeintaan klikkaa syyllistyksissä Greenpeacelle Femma, jäämerelliseen mediastunttiin. Suru biosfäärin tuhosta ja meidän tuhosta läpäisee kaiken. Kun juon kahvilassa amerikaanon, kun soitan kitaraa, harmonisoin näitä folk-hittejä. Siitä on aina 5% surua. Onko tietoinen vääjäämättömästä tuhosta silloin, kun ajattelee jotain muuta ja luulen unohtaneeni? Onko ilmastoajattelu kuolemaa ajattelu? And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence.